No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja taas olisi kontenttikatsauksen aika, ja tänään nähdään, meillä tuli itse asiassa tunti etukäteen kontenttia, mutta mä ajattelin, että mä odotan tähän 8 asti, että saadaan loputkin kontentit, eli nyt se pelaaja, mikä tänään tuli, niin se ei tule mulle yllätyksenä, koska tosiaan se tuli jostain syystä etuajassa, tunnin aikana etuajassa, mutta, sehän on se, että herkullisempikin pelaaja SBC, mutta katsotaan ensimmäisenä objektivet, onko täällä mitään. Vähän näyttää siltä, että ei ole paitsi joku Calm, mikähän tää on, tai joku uusi kitti. Ja no, kitti on aina kitti. Ja Milestoneissa ei näytä olevan vieläkään mitään uutta. Siis mä toivon, että ensi pelissä Milestoneissa olisi jotain niin kuin oikeasti jotain Milestoneja, missä kestäisi tosi kauan niin kuin tehdä ne. Niin kuin, ja sit saisi oikeastaan jotain hyviä palkintoikin. Mutta Squad Building Challenges, ja täällähän meillä on Adebayo Akinfenva. Ja tässä on kyllä siis... Tässä on kyllä niinku kulttipelaajien kulttipelaaja, ja tää on niinku, tää oli niinku oikeastaan niitä ihan ensimmäisiä niinku FIFA, niinku silloin kun FIFA Ultimate Teamista oli tulossa asia niinku ollenkaan, niin tää oli oikeastaan se pelaaja, mikä auttoi sen todella paljon, koska oikeastaan niinku, mäkin muistan, että tyyli ensimmäinen FIFA-video, minkä mä näin niinku missään, oli tää KSin, tää Akinfenva-video, missä tota, siis ihan tota, naukettiin sillä, kun Akinfenva sai infogumin, ja ei ollut mitään kovin kummoinen loppu, mutta siis tässä Akinfenvassahan on se mielenkiintoinen juttu, että siis tää on aivan tajuttoman kokoinen patukka. Siis tämähän ei ole mikään kovin pitkä, joku 180 senttiä, joku tätä luokkaa, mutta siis tää on oikeassa olemassa jotain 120 kiloa painava, ja tää on siis ihan niinku tajuttoman leveä jätkä, ja siis tää on aikaisemmin voisi tullut, tässä joku lappu, niin sitä on vaan ihan tajuton patukka. Niin kun, jos joku on katsoa Lukakua, tietää minkä kokoinen Lukaku on, niin tää on vielä sitä isompi niin kun, leveyssuunnassa. Ja ihan käsittämätön, siis tupla 4 tähän high-low, ok pace, ok shooting, shot power löytyy kuten luuliskin. Passing on vähän niin ja näin, dribbling on vähän niin ja näin tääkin. Heading 99, jumping 99, stamina 97, strength 99, aggression 99 ja toi physical 99 ihan niinku omaan tapaan, ja siihen päälle vielä leadership, finish shot, power header ja team player. Ja niin, eihän tää lappu nyt loppujen lopuksi mikään kauhean kummonen sinänsä oo, mutta tässähän on se, että siis tämähän on ihan tajuttoman hauska käyttää, ja tässä on ihan se niinku FIFA-legenda, täysin niinku legendastatuksella oleva pelaaja. Ja on vaan niin kun yksi aikakausi päättyy, kun tää pelaaja tästä lähtee, ja on se kyllä vähän ikävää. Tää niin kun kaikki mahdollisia tota, niin kun chanceja vastaan tästä tuli ammattijalkapalloilija. Eihän tää koskaan mikään niin kun tähti ollut, tai isomman osan pelattu Englannin kakkosliigassa, mutta kuitenkin kun miettii tommonen niin kun ihan tajuttoman kokoinen tankkipelaaja, mikä ei nyt kovin nopea jalalla ole, mutta siis tälleen niin, että ei tämmöisistä pitäisi tulla kovin hyvin jalkapalloilijoita, mutta niin kuin tästä vaan tuli tämä taistelija, ihan niin kuin pitää nostaa niin kuin virtuaalista hattua päästä siitä, että näinkin hyvän uran saa aikaiseksi, ja myöskin veikkaisin, että tämä tulee jatkossa näkymään aika paljon jossain mediajutuissa, tai ehkä valmentajanakin tai tälleen, mutta itse ainakin arvostan Akinfenvaa todella paljon, ja hintaahan tällä SBC:llä on 84 squadi totvilla 70 km, eli ei myöskään kovin kallis, eli tän saa ihan sopivaan hintaan, ja vielä 90 kokonaisuus, niin ei kovin niin kuin paha diili ole, vaikka jos sitten jossain kohtaa haluaa sen SPC:hen heittää. Mutta okei, sitten meillä on näköjään hyvin paljon kaiken näköistä muuta, eli täällä on uusi Touch Challenge, 75 plus player pickejä, Premier League 83 plus X5 paketti, vaikuttaa aika maukkaalta paketilta. Premier League upgrade, mä vikkaan, että tähän tulee niitä valioliigapelaajia pelkästään, ja sitten tähän 80 plus Premier League player pick, tähän tämmönen oikein vaatii. Rare player rate 5 ja muuten kultia. Kokeillaan vaikka tämmönen, ja kokeillaan yksi semmonen toinenkin vaikka tässä videolla pikaisesti. Katsotaan, että onko mistään kotoisin tämmöset. En tiedä kyllä, siis näitä tulee kyllä tehtyä. Mulla ei kyllä taida ihan niin paljon tota, mitään SPC tai niin, kuin niin paljon kultapelaajia olla, että näistä ihan omaa videota saisi. Niin kuin yleensä mä tykkään tehdä videon, jos mulla on todella paljon SPC-kamaa, että onko kuinka hyviä ja koitetaan niin kuin metsästä jotain, mutta nyt mulla on näitä pelaajia ihan niin paljon kuitenkaan tällä klubissa valitettavasti ole, että niistä välttämättä mitään videota saisi, mutta kokeillaan nyt tässä itse päävideolla, niin kokeilla, että olisiko tämmöisistä mihinkään, ja kyllähän kelpaisi. Mulla on klubi aika tyhjänä, koska tosiaan mä tein sen
92 Plus Icon Moments-paketin. Jos ette ole nähnyt sitä videota, niin suosittelen käydä katsomassa. Aamulla sen julkaisin. Mutta ensimmäisestä pikistä meiltä tulee Henderson ja Check. Otetaan toi Henderson tosta. 84, ihan jees. Ja olikos täällä, olihan tämmönen vaati, tämmönen Premier League 83X. Vaati 84 Totfield. Mulla ei ole Totfield tällä klubissa, että mä en voi sitä tässä videolla tehdä, mutta jos sä oot tehnyt ton paketin, niin sano ihmeessä, että tuliko Totsia sieltä. Ja Premier League, hei, tää ei vaadi. Tää ei vaadi valioliigapelaajia, siis aikaisempina vuosina tää on aina vaatinut valioliigapelaajia itsessään toi tää SBC, mutta tämmöstä mä ehdottomasti kokeilen. Mä valitan taas, jos niinku täältä kuuluu tota mun WhatsApp-ääni. Mä oon ottanut sen mutelle laittamaan tossa. Mä en tiedä, kuuluuko se videolle. Jos kuuluu, niin pahoittelen siitä hyvin paljon. Mutta tota, joo, ei anta sen nyt häiritä, mutta kokeillaan tämmönen paketti heti, kun saadaan täältä kemiat. 45 chem, ei nyt ihan niin paha kuin luulisi ainakaan olevan, mutta tää nyt on tässä aina, kun tietynlaisen paineen alla näitä tekee, niin se saattaa kestää, mutta ei tässä kestänyt kauhean kauaa. Eli se on niitä 25K-paketteja, ja täältä tulee sitten noita kolme rare-pelaajaa ja yhdeksän common-pelaajaa. Niin tota, näistä kyllä saa hyvin takaisin, että näitä pääsee nyt niinku myllyttämään edes takaisin näitä paketteja. Ja täältä ensimmäistä meillä ei näköjään sitä tule yhtään mitään, mutta näistä on sitten tehty taas lisää noita pelaajajuttuja, joten ei sinänsä mitenkään tota huono ensimmäinen, koska jos sieltä sitten saattaa jossain kohtaa tulla jotain, mutta tosiaan nyt voitaisiin käydä katsomassa sieltä Akin Fenvan lappuun lähemmin tuolla Footbinin puolella, että mitä se oikein meille sanoo. Täältä näin, eli tänään on näköjään myöskin tullut Wayne Rooney SBC. Mä unohdin tuon ikonin kattoa, mutta katsotaan paljon Wayne Rooney maksaa. Ja 88-86-kuodi, 85-84, ei edes näytä olevan paha hintainen. Siis on tää ehkä vähän niinku kalliimman puoleinen. Wayne Rooney ei tässä pelissä ihan mikä maailman kummosin oo, kuten näkyy 535k maksaa, mutta veikkaa, että täällä on aika paljon Wayne Rooney-faneja ihan vaan niinku, että on mullekin niinku semmonen pelaaja, mitä niinku oli silloin kun mä olin pieni, silloin kun minä olin nuori, niin silloin oli Wayne Rooney, oli kova pelaaja, ja siis kyllä mä tämmöistä voisin testata ihan hyvin, mutta en mä kyllä tätä ehkä, mä ajattelin kyllä, että toi Defending on noin pieni, koska siis Rooney oli yllättävän hyvä puolustamaan myöskin se ukalla, että se on aika ihme, että on noin pieni toi, mutta mennään katsomaan tätä Akin Fenvaa. Ja 38K näyttää sulla on tuo hinta, ja yleensä halvimmat 90 tällä hetkellä taitaa olla siinä 33K pinnassa, eli ei myöskään niin kuin hinnan puolesta kovin kallis ole, jos haluaa niin kuin SBC-kamaksikaan tehdä. Mutta ongelmahan tällä on toi dribbling, mutta koska tää on niin äijä pelaaja, niin mä laittaisin tälle saman tien kuin Hunterin. 99 pace, 96 shooting, 99 physical, niin tästä ei kyllä paljon paremmaksi mene. En usko, että mikään havkki, jos se havkki ei boostaa yhtään tuota fysikalia. Ei marksmania. Enkin näin todennäköisesti olisi ehkä niinku oikeasta paras sinänsä, jos niinku haluaa välttämättä kaiken saada irti, mutta en mä kyllä, mun mielestä se tuntuikin paikalta. Mun mielestä ainoa vaihtoehto, mikä tälle pitää, niin on se kyllä toi Hunter. Siis pitää toi pace saada täysin, siis tämmönen 1000 kilsaa polkeva patukka sinne, joka työntää kaiken sivuun ja mikään pakki tälle mitään pysty, kun juoksee läpi vaan. Ja siihen päälle toi shooting, mikä on melkein ihan täysin tapissa kaikkien lukuntua, paitsi longshotteja, niin ai että, kyllä tää tavoite on, että mä saisin tehtyä ja testattua tätä, koska Akin Fenva on kyllä niin hieno pelaaja. Mutta joo, tosiaan, sanokaa, jos teitte noita uppeja, tuliko sieltä totseja ja mistä upeista ne tuli, niin tietää sitten katsojat tai muutkin katsojat ja muut niin kuin kommenteissa tietää, että mitkä niistä ehkä kannattaa tehdä ja mistä saattaa olla ison chance saada jotain. Mutta joo, ei kai mulla tässä oikeastaan mitään muuta. Totsi jatkuu, seuraavana tulee kai Bundesliga sitten, siihen kyllä on vielä muutama päivä aikaa ennen kuin se tulee, mutta kuitenkin se on sitten seuraavana kai tulossa sieltä ja sitten katsotaan, mitä vielä tämä valioliiga meille tarjoilee, ja mä toivotan teille kaikille oikein hyvää paketti onnea näihin uppeihin, ja toivottavasti saatte hyviä nostoja, ja toivottavasti teillä on ollut hyvä päivä tänään, toivottavasti teillä on huomenna hyvä päivä, ja toivottavasti kaikki muukin menee hyvin, ja kiitos katsomisesta, ja hei hei.